Ja moro kaikki, se on Jubiski täällä uuden Minecraft Free Edition videon parissa. Tänään me taas pelataan Minecraft Free Editionia, koska siihen on tullut Palegarden päivitys. Joo, kyllä, kuten taustalla näkyykin tämä taustakuva. Tänne on nyt tullut. Niin, nämä puut ja mitäköhän muuta täällä on. Katsotaan. Joo, täällä on meidän rakas aavikkomme. Tuossa meidän kylä ja niin edelleen. Täällä on varmaan nämä samat ainekset. Niin, täällä on tää asejuttu. Mutta sitten tuolla edessäpäin on se meidän Palegarden. Vähän erilaisen näköinen. Aha. Täällä on tää tyyppi. What? Onks tää sitä juttua mitä saadaan? Näkyy tossa. Hui vitsi. Toi on kai sitä juttua mitä saa puista toi oranssi. Mut siis, moro mitä kuuluu? Okei. Olisiko tää puussa ollut mitään? Pitäi. Saatiin kehys. Tää on kai se mitä mä luulen. Se creaking tyypin sydän. No mutta, eikö sitten vielä vähän speedrunnata tätä? Täällä on tää tuli. Otetaan nyt akkukin tästä. Noniin. Tästä tämä roihusauva. Tänne näin. Tehdään tästä tämä meidän Ender-silmä. Sitten. Ja sitten se on tossa samassa paikassa missä ennenkin. Kyllä. Otetaan täältä tämä. Ja let's go. Oi vitsi se on tuossa. Et sä tänne pääse. Sä oot liian... Mä voin ilmastakin lyödä. Noin. Ja tässä se peli oli. Ihan kivan näköinen Palegarden. Niin, ihan kivan näköinen. Ja eikä mulla tässä mitään muuta sanottavaa ollut, että toivottavasti piditte tästä ja pistäkää tykkäysnappulaa ja tilatkaa kanavaa, sillä kohtaa jo 300 tilaajaa. Ja voin tehdä ja tekisin siitä spessun.
Ja ei kai mulla ollut muuta mitä piti sanoa. Se oli Jubiski täällä. Me nähdään tulevien videoiden parissa. Se olisi moro!